Tämän vuoksi Suomenkin ilmasto muuttui lauhaksi, ja koska valkoisia jouluja ei enää ollut, Turussa päätettiin julistaa joululauha. Tuota se uusi tekniikka aina teettää. Näin on. Millainen tämä vuoden 1802 joululauhan julistus oli? No, se on minulla mukana, se menee näin. Huomenna, jos maailmanloppu ei tule, on perinteinen musta joulu ja julistetaan siis täten yleinen joululauha, kehoittamalla kaikkia tätä leutoa juhlaa asiaan kuuluvasti kengät kuraisina viettämään. Sillä se, joka tämän lauhan rikkoo perustamalla jäähallin tai hiihtoputken tai lähtemällä Lappiin hiihtämään, on raskauttavien asianhaarojen vallitessa syypää siihen rangaistukseen, että hänen jääkaapistaan ja pakastimestaan vedetään töpseli irti. Miten julmia rangaistuksia. Hyvä, etteivät sentään jääpalakoneen töpseliä irroittaneet seinästä. Anteeksi, mutta meidän täytyy siirtää lähetys korvatunturille.